Häh? Kirje. Kuka meillä lähettää postia? Poliisiasemalla aina niin kuin hyvä porukkaa. Hei, Komma, tuli kirje. Älä häiritse. Nyt häiritse. Helsingin hämärämiehet ry:llä on ilo ilmoittaa, että erikoisyksikkö Lika aikoo rajoittaa strategisen kierrätyslaitoksen. PS. Likaan muodostuu sanoista lainvastainen, innovatiivinen, kaukolämpöä arvostamaton alppijääkäri. Mene ja hoida juttu heti kotiin. Selvä. Kutsun erikoisyksikkö Team Pussiahman hoitamaan asiaa. Sopii. Kyllä. Operaatio Banaani täytäntöön. Tehtävämme on siis toteuttaa kierrätyskeskus. Joka kierrätys. Tällä mahtavalla biologisella C4 räjähteen. Jee. Joo. Niitä on muuten laukaista tähän. Käsennöistä. Tunareita asialla. Miksi te katsotte mua? Miksikään? On ihanaa. Homma toimii. Hei, voitko se niin pois? No kyllä sulla on taas hyvä muisti. Mä terkein. Ei tuon ihan samaa. No kuitenkin, lähetään. Ihan! Oppista tää jäi. Anna mennä eikä. Äiti! Ai! Ai! Sori. Alright, I'm really not okay. Ojetin bussia vaan! Okei, ei bussia vaan. Oi paha. Vittu sä se on. Nyt on vedetty.